Just on hyvä. Hyvä. Ja sit vai. Hyvä liike. Oli suora taas päin. Käden tuolla alakosta. Hyvä. Tulli. Hyvä liike vaan. Ei pääs mulla helpoin. Ja vielä kontti, vielä kontti. Paino köysiin, paino köysiin. Minuutti mennyt kohtaan. Konsta vasen jalkojen väliin! Vasen käsi jalkojen väliin! Vai kulma! Vai kulma siellä!
Nyt pidät molemmat kädet lantiolla ja päästymys ohi. Noin. Siitä avaat ne jalat. Eks niin? Ja haetaan suurestaan sama juttu, uudestaan sama juttu. Suoralla käsikukolla Siinisen kuuloman Konsta Lehtovuori.